Ketkä ovat seksirikosten tekijöitä? No pääsääntöisesti kyllä miehet, mutta hyvin monenikäiset ja monenlaiset. Ja asianomistajina taas voi olla ihan kuka vaan. No suurin osa on kyllä täysikäiset naiset, mutta kuka tahansa voi joutua seksuaalirikoksen uhriksi. Mikä on maahanmuuttajien osuus? Eräs gradututkielma vuodelta 2007 Helsingissä tutkituista seksuaalirikoksista perusmuotoisen raiskauksen epäiltyjen osalta noin 50%. Onko se paljon vai vähän? No se on yllättävän paljon, kun ajattelee, että tällä hetkellä Helsingin väestöstä 10% on ulkomaalaisia. Ja vuonna 2007 se luku oli pienempi. Ja kuitenkin 2007 noin 50% oli ulkomaalaistaustaisia rikoksesta epäiltyjä. Niin on siinä aika merkittävä prosentti näitä ulkomaalaistaustaisia epäiltyjä. No keitä seksuaalirikokset koskevat? Koskevatko ne vain naisia ja voiko seksuaalirikoksen uhri tai voiko itse henkilö tehdä jotain, jotta ei tällaisen uhriksi joutuisi? Aina ei voi tehdä, vaikka tekisi mitä ja varautuisi kuinka ja olisi varovainen ja katsoisi ystävänkin perään ja ikään kuin turvataidot olisivat kohdallaan, niin välttämättä ei pysty, ei ole aina itsestä kiinni missään tapauksessa. Mutta kuitenkin tämän samaisen tutkielman mukaan raiskausrikoksissa asianomistajan merkittävä päihtymys oli kuitenkin kirjattu 45%. Eli silloin tavallaan riski joutua sellaiseen tilanteeseen, että uhriutuu. Että joko ei ole kavereita lähipiirissä, että semmoinen tavallaan toisesta huolehtiminen. Harvoin meille tulee sellaisia ilmoituksia, että rikosilmoituksia, joissa olisi kaverin kanssa liikkuvan kimppuun käyty tuolla tai olisi joutunut rikoksen uhriksi. Eli silloin riski joutua on suurempi. Eli yksin ei pitäisi liikkua. Entä on puhuttu myös pukeutumisesta? Pitääkö pukeutumiseen kiinnittää huomiota? No, en sanoisi, että tässä mielessä tarvii, koska yhdessäkään kuulustelussa, mitä olen tämän 2 vuoden aikana tutkinnanjohtajana tuolla seksuaalirikostutkinnassa näitä pöytäkirjoja lukenut, niin yhdessäkään kuulustelussa ei ole ollut minkäänlaista mainintaa, että tämä rikos olisi saanut alkunsa asianomistajan pukeutumisesta. Miten te olette julistaneet sodan seksuaalirikoksia vastaan? Millä keinoin rikolliset jatkossa saadaan kuriin? Erittäin vaikea kysymys, millä saadaan kuriin, kun ei voi tietää, kuka syyllistyy. Ja koska poliisin velvollisuutena on ennalta estää rikoksia, kuitenkin on erittäin vaikea tietää, kuka seuraavaksi ja missä syyllistyy ja minkälaiseen seksuaalirikokseen tai mihin tahansa muuhunkaan rikokseen, niin tavallaan sitten näiden asianomistajien ehkä tämmöinen turvataitojen korostaminen ja tämmöinen ikään kuin varoittaminen, että minkälaisessa tilanteessa meidän näkökulmasta henkilö helpommin joutuu rikoksen uhriksi. Niin tätä kautta ehkä, jos onnistuisi yhdenkin seksuaalirikoksen estämään tällä keskustelulla ja median tavallaan avulla, niin olisin tyytyväinen. Ritva Elomaa, kiitos näistä arvioista ja tästä haastattelusta. Kiitos.